No niin, oikein hyvää perjantai kautta lauantain välistä yötä. Se olisi Tuomo Joni taas tässä, moro. Tässä videossa avataan taas todella iso kasa paketteja. Ja koetaan napsia jotain hyviä nostoja taas. Et viime pakkoja avaukset, jos ette ole käynyt kattoon, niin käykää ihmeessä ne kattoo. Et ihan hyvää settiä on viimeisistä pakettien avauksista tullut. Mutta joo, katsotaas mitä tänne on tullut tosiaan, kun tää vuorokaus on vaihtunut. Uudet heavy hittersit, siellä olisi Ovechkin ja Allu, Doughty, Clark Gillies, Dustin Byfuglien, Max Domi. Ihan hyvän näköistä lappua, toivottavasti saatais Allu tai Drew. Uudet prime time, täällä ei mitään ihmeellistä, on Monahan Tachuk. Joo. Ai niin, täällä on nyt tää Hockey Fight Cancer homma, alright, joo. Sitten tosiaan toi uus. Sitten on tää Team of the Week, mikä nyt on ollut. Sieltä kelpais Burns, Marchand, Parkovi. Aihelikin menis. Chabotti, miksi ei? Miksi ei? Ja uudet ikonit. Cam Neely. Neelin kortti voisi olla ihan ok. Joo. Ja sitten nämä. Mutta joo, pitemmittä höpinöttä, niin lähdetään avaa. Täällä on tosiaan 38 pakenttia on näitä hopeasettejä tai hopearolleja. Prairium-paketteja löytyy jonkun verran. Sitten on Prairium-pelaajapakettia. En tiedä mistä toi Prima-paketti on tullut. Ja sitten pari megapakettista. Tässä on jo Squad Battle-palkinnot, komppipalkinnot. On tää, joo. Joo. Mutta joo, pitemmittä höpinöittä, niin lähetään availemaan. Mitäs me lähdetään availemaan ensin? Otetaan nämä kaikki premium-paketit. Tästä lähtee ensimmäinen paketti auki. Trevor Smith, ensimmäinen kulta rare. Bruinsin paitoon. David Perron, Team of the Week. No niin, tästä on ihan hyvä aloittaa. Ei ole tietenkään mikään paras lappu. Mutta kyllä tää mulle kelpaa, täällä olisi X-synergia, en tiedä. Ehkä nelosketjuun, en tiedä. No joo. Ihan hyvä aloitus, Patrick Jackrisson. Mutta joo, aloitettiin Päärynen 8-4 Team of the Weekillä. Ihan ok alku, varsinkin premium-paketista. Toivottavasti ei tohon jää vielä. Nellersin paitaa. Polvesin paitaa, Burakovski. Sitten Oliver Kyllington. Ja siinäpä ne olikin, joo. Alright. Sitten vaan lisää auki. Laittakaa ihmeessä kommentti, miten teillä on ylipäätään viikko mennyt? Mitä te olette duunailla? Onko tullut paljon pelailtua? Meitsi on todella paljon tosiaan hakkas Rivalsia ja näin. Tosiaan on pitänyt gameplaytäkin teille kuvata. Mä varmaan laitan tämän pakkojaavauksen jälkeen yhdestä Rivals-pelistä. Mulla on vähän pari gameplay-video korruptoitunut. Mä en tiedä, ei suostu jostain syystä lähettää ja näin, mutta on tulossa kyllä gameplay-videokin. Ja tälleesti. Riley Smith. Alright. Sopparit talteen, tottakai. Sitten vaan seuraavaa auki. Toivottavasti nyt napsahtais jotain vähän parempaa. Kannisen Henri, hyvä HPK, aina lämmittää sydäntä kun tulee kerhonmies. Nikun Sami Kosmatsuk, Nikun Sami, tuore isä muuten, onneksi olkoon hänelle. Vaikka tuskin tätä katot, mutta Alex Martinez. Joo. Okei, perushöttö. Peruskultaset teihin tai johonkin muihin sydämeihin. Tosiaan mä taisin yhdellä videolla mainita, että mä teen sata varmasti sen heavy hitterin mestarin Tom Wilsonin, mutta päätin, että en tee, että mä säästän nää kultapelaajat sit seuraavaan eventtiin niin sanotusti, että en nyt Wilsonilla silleen niin isompaa käyttöä nää. Darren Radish ja Martinez uudestaan, Kesslerin poika. Okei.
tosiaan isommat odotukset on taas noissa Premium-pelaajapaketeissa ja megapaketeissa, että se mitä tulee, niin tulee. Kenny Agostino, Petter Mrazek ja siinä oli meidän, joo. Sitten toi Panthersin toi, onks toi Hockey Cancer? Toi on hieno, hienon näköinen tuo Panthereitten paita. Jostain syystä vähän käy hitaalla taas tää. En tiedä onko netissä vikaa tai jotain, mutta otetaan yksi skippipaketti. Ethan Bear, Gabriel Carlson, Downing, Markus Lauritsen, 7-4, joo. Erikoiskortti, erikoiskortti. Päivän toinen erikoiskortti. Okei, okay. Toivottavasti nyt ei jää noihin kahteen päivän saldo. Mutta kyllä mulla luotto on, että jotain napsuu vielä. Toivotaan ainakin, jos ei napsu, niin sitten ei napsu. Ei voi mitään. Mut avataan nyt nämä hopeerollit. Brandon Pirri ja Kassu Kapanen. Kassullakin vähän kaksivaiheinen tää alkukausi ollut. Et on ollut hyviä pelejä, mutta sitten on ollut tämmöstä Kapasen perussyntiä, että hiihdellään vähän tuolla missä sattuu. Dylan Sikura, Petteri Lindblom, Lindbom, maailman mestareita. Skipillä taas yksi NYT. Nyt Brian Flynn, Henrik Borgströmi. Henkkokin taitaa tosiaan loukkaantuneena olla vissiin tällä hetkellä. Nää muutenkin suomalaisille vähän huonoa tuuri, että se on Rantasen Mikko sivussa ja Laine on ollut nyt sivussa ja näin. Barkovi pelaa ilmeisesti loukkaantuneena. Tällä Koskis Mikko, Lars Eller. Okei, sitten vaan seuraavaa. Toivottavasti nyt pärähtäisi jotain vähän parempaa. Klim Kostin ei ole sitä. No joo, Eriksson. Alright. Mut joo, ei näistä voi liikaa odottaa näistä. Aina mitä tulee, niin tulee. Itellä kyllä tosiaan, niin kuin olen monesti sanonut, niin hyvä tuuri on ollut näissä hopeissa. Ja sit sieltä on Crosby ja McDavid ja 88-liideri Tatsukia tullut. Sitten muita 84-85 ja paljon. Joo, Carl Alsner. Carl Söderberg. Alright. Avataan sitten tähän väliin tää Primo-paketti. Tossa oli joo 3 kultaista pelaajaa ilmeisesti, että on aavistuksen parempi kuin tuo Preerilmi. Ilmeisesti. Mä en tiedä mistä mä oon. Jostain varmaan haasteesta tullut kaiketi. No ihan varma. London Ferraro. Mirko Müller. Colin Miller. Okei. Okay. Täyttä shittiä. Mutta, no. Eipä sitä joka paketista nyt voi olettaakaan, että mitään tulis. Oscar Lindblom, Alex Piego. Lindblomin tuo fantasiakortti kelpais. Kaveri on mättänyt sen verran maaleja. Se kelpais kyllä, se kortti. Vaikka sitä nyt ei pakoista saakkaan, mutta Jordan Kiroi. Kenny Agostino. Kiroikin aikoinaan todella lupaava junnu. Samoin kuin Darren Radis, mutta ei ne aina, ottaa se aikansa. Niin kuin esim. Puljujärven Jesselläkin. Rannan Antti. Ben Sherrod. Okei. Okay. Annahan nyt jotain välistä, nyt jotain mainitsemisen arvosta. Please, ei anna nyt. Ivan Provorov. Chetan Kuvik. No, okei. Okay. Näistä nyt voisi joku kiva ylläri napsua. Näistä hopeeseteistä. Lee Stepniak. Ei ole se. Ehkä varsinkaan Stefan Mathieu. Mutta sitten auki vaan seuraavaan. Nikola Koldobin ja Jack Eichel. Alright. Pieni trollin poikanen. Siellä olisi ollut se Team of the Week Eichel, mutta no joo. Ei valiteta. Ihan ok. Jack Hughes. Connor Sheary. Tosiaan toi Team of the Week aiheli olisi kyllä maistunut. Erik Burr, joo, en tiedä miten lausutaan. Sharat uudestaan. Muutos meillä näitä se, että onhan näitä vielä. Tanner Kero ja
Ross Colton. Tää oli kyllä niistä hirveimmistä päästä. Okei, okei. CJ Smith. Tobias Enström. Ex-Atlanta kautta Winnipeg-pakki. Muistan hämärästi niiltä ajoilta. Kaveri siellä takalinjolla oli. Dennis Malkin. Todella lupaava pelimies. Mutta joo, seuraavaa vaan. Nyt EA, please. Mitä tapahtuu? What? Okei. Ja virhekoodia. Okei, selvä. Selvä homma. Oh, ei kun takas vaan. Jos nyt päästät. Päästät minut avaamaan. No niin, jatketaan. Sori, mä en tiedä. Perus EA taas. Melson Bowie. Philip DiGiuseppe. Mä ajattelin, että siellä on hirmu iso kala siellä paketeissa, niin heitetään ulos, pidetään jännityksessä. Ei, ei se ihan ollutkaan. Nikolai Ehlers. Andrew Vlad. All Sprite. Toisiksi viimeinen hopeasetti. Nyt EA, come on. Anna hän jotain. Calvin DeHaan. Markus Petters. Okei, ja sitten viimeinen. Niinku jaata oli toi Prairium. No täältä vois nyt jotain napsahtaa. Ai vittu. Brian Little, Kyle Turris. Ei ole. Ei oo sitä mitä haetaan. Sitten on enää nämä. Nämä parhaat. Voitais avata nää. Ultra-paketit. Nää on ihan skämmejä. Mä oon näitä todella paljon, todella paljon kolikoilla avannut. Nää on ollut aivan skämmejä. Marco Scandella. Et varmaan monet teistä on näistä napsinut jotain, mutta mä en oo sanonut mitään. En yhtään mitään. Rangersin paita. Oleks Formenton. Alex Kolikoski. Chisiak. Oho, no niin, ikonikortti. Nice. Tää on tämän pakettien avauksen arvokkain itemi niin sanotusti. Mitä noista 50-60 tonnia saa? J.T. Miller. Kevin Roy. Justin Falk. No sanotaan meitsin, mitä on avannut, niin keskiverto on parempi. Kumminkin toi ikonikortti siitä sen reilu 50 tonnia saa. Se on ihan jees. Mut ei, siihen ei tyydytä vielä. Kingsin paitaa. Caleb Jones. Giantsin paitaa. Ryan Graves. Noniin, annahan nyt jotain. Please. Maple Leafsin toi. Hockey Cancer. Greg Patterson. Nolan Stevens ei ole sitä, eikä Boone Jenner. Nick Leddy. Oh. Dustin Brown. Niklas Backstrom. Hieno ura. Hieno ura kaverilla. Mutta joo. Täysin bullshittia näistä. Mutta sitten on nää kuusi. Avataas nää Prairium pelaajapaketit. Toivottavasti nyt näistä jotain parempaa settiä. Philip DiGiuseppe. Dustin Bufflin, ai vittu. Ois kelvannu se Heavy Hittersi-versio. Mutta ei voi mitään. Ville Valle. Evander Kane. Brock McKinn. Matt Peleski. Derek England. Paul Biron. Mike Green. Ai ai. Vähin käy ennen kuin loppuu, mutta vielä ei menetä täysin epätoivoa. Kyle Turris uudestaan. Claude Giroux. Parempaa jo, mut ei riitä vielä. Henkka. Greg Carey. Travis Dermott. Greg Anderson. Hampus Gustafsson ja viimeinen Evetskin Svesnikov. Eiku Jevgeni Svesnikov. Claude Giroux tuli. Ai jäi. Pari 84.
toivottavasti nyt. Runnahan nyt jotain kivaa, please. Jack Hughes. Colin Wilson. Luke Johnson. Strom. Dustin Brown. Richard Drakel. Max Domi. Sieltä, siitäkin olisi ollut se parempi kortti. Gabriel Landeskog ja... No joo. Alumni, sieltä tuli Jeff Beugeboom. Miten tää ei sano kyllä mulle yhtään mitään. Iso kokoinen kaveri. Okei. Viimeinen pelaajapaketti. Jack Allen. Ja Patrick Kane. No niin. Sieltä pyhä Pate. Vessakoiralle terkkuja. Patrick Kane. Joo. Patrick Marleau. Jesper Fast. Trent Frederick. Neil Pionk. Thomas Nosek. Pavel Shaha. Subustian Aho. Ja Nasib Kadri. No joo. Patrick Kane, 86. Ei nyt ihan tyhjin käsin. Jääty tästäkin. Vähän ehkä laiha saldo on nyt ollut, mut... Joo. Ei se aina. Matt Martin. Julian Melchiori. Alex Livander. Hurrikanen sinne paitaa. Bryden Shen. Nino Niederreiter. Ai ai. Pierre-Edouard Bellemare. Roman Josi. Joe Pavelski. Ai ai. Andrew Kopp. Laren Brossard. Victor Arvidsson. Nick Paul. Kazakstanin paita. Ben Simpson. J.J. Ossi. Okei. Mutta ei kai tässä. Viimeinen megapaketti. Toivotaan nyt, nyt please, ja anna nyt jotain oikeastaan junan räjäyttävää. Nyt se huikee lappu. Toki Patrick Kane on ihan ok. Team of the Week, David Perron, joo. Mutta... Ai ai, Jeff Carter. Kesslerin poika sieltä. Josh Bailey. Paul Curry. Starsin cancer-paita. Philip Grubauer, Tuukka Rask, ai saatana. Siellä 1 plus 80 vielä. Näytähän nyt violettia. Hawksin paita. Braden Hunt. Darren DeMelo. Janik Weber ja... Ei vittu, Pekka Rinne. Se taisi olla siinä. Skipataan noin, joo. Joo. Se oli siinä. Mutta, ei mitään. Tällä kertaa vähän jäi laihemmaksi toi saldo, mitä viime kerroilla, mutta Patrick Kane ja Team of pari erikoiskorttia. Yksi alumni ja näin, paska alumni, mutta ei mitään. Ei se aina natsaa. Mutta ensi viikolla varsinkin noi Rivals-palkinnot ja huippupakettia tarjolla ja sun muuta. Niin. Mutta, meitsi kiittää ja kuittaa tästä. Ja pistäkää ihmeessä tykkäys, ja jos ootte uusiin, laittakaa ihmeessä kanavatilaukseen. Mutta se olisi mun puolesta, moro.